Tää Ultra tekee huippu-uutuus. Tässä on tämmönen V-aura, minkä saa myös heittäväksi auraksi tai keräväksi auraksi tai tosissaan V-auraksi vielä. Elikkä metallirunko täysi, hyvin yksinkertainen rakenne. Pystyy säätää moneen suuntaan. Pikasäädöt tässä. Saa tosissaan V-auraksi ja heittäväksi auraksi ja sitten vielä kerääväksi. Sitten mikä tämä erottaa muista, niin täällä on tämä kumi. Eli tämä kumi mahdollistaa sen, että sillä pystyy ajamaan kelissä kuin kelissä. Ja se on turvallista käyttöä, kun se ei ota kiinni. Eli se kumi joustaa siinä.